No niin. Tervetuloa tutustumaan Janoon Leader-malliston toiseksi suurimpaan malliin, Leader 40, jota on saatavana sekä avomallisena veneenä että tässä näyttelyssä nyt esillä olevana sportto-mallina, jossa on siis iso avattava sähkökattoluukku. Mennäänpä katsomaan, mitä vene tarjoaa. Avotilassa meillä on kaksi eri vaihtoehtoa. On isolla aurinkotasolla varustettu versio sekä sitten ehkä meidän olosuhteisiin paremmin soveltuva lounge-versio, joka tarjoaa todella mittavan seurustelu- ja sohvajärjestelyn tänne avotilaan. Pöydät alaslaskemalla ja patjalla se saadaan kuitenkin myöskin aurinkotaso käyttöön tarvittaessa. Veneessä on ulkopentteri, joka voidaan kalustaa grillillä ja sitten lisää jääkaapilla. Tässä on myöskin tämmöinen puolilonke, eli panttimiehelle kartanlukijalla sitten oma istumapaikka sekä sitten kuskille varattu oma penkki, jossa ajaminen voi tapahtua joko seisten tai sitten istuvalteen. Veneessä on myöskin alas käännettävä jalkatuki, joka mahdollistaa sen, että voi ajaa kattoluukku auki ollessa pää ulkona. Muutoin koetaulu noudattaa tämmöistä perinteistä moottoriveneen koetaulua, jossa on sitten tilaa plottereille, tukkuille, mittaristolle, hallintalaitteille, etc. Tämä vene on varustettu sisäperämoottoreilla, joko bensiini- tai dieselkäyttöisenä aina kahdella koneella ja lisävarusteena myöskin ohjattavissa joystickilla. Leader 40 sisätilat on jaettu kolmeen eri alueeseen, eli meillä on täällä niin sanottu alasalonki, sitten on oma kaksoisvuotella oleva keulahytti sekä varsinainen omistajan kajutta tuolla takana, jossa on, se on täysleveä, jossa on kaksoispunkka sekä sitten toisella laidalla mukava sohvaryhmä ja siinä on myöskin seisoma korkeus. Hyvin kaappitilaa joka paikalla pitkäaikaiseen asumiseen. Sisäkäynnin yhteydessä meillä on varsinainen venenpentteri, joka sitten on varustettu standardivenessä kaasuliedellä, mutta tässä optiona olevalla keräämisellä liesitasolla. Hyvät kaappitilat jääkaappeineen päivineen. Meiltä löytyy yläkaapistoa. Ja sitten laatikostoja. Laatikostoihin voidaan asentaa lisävarusteena saatava uuni mikro kombi yhdistelmä. Omistajan kajutassa, joka siis on täysleveä, niin löytyy jättimäinen vuode sekä mukava sohvaryhmä, vaikka lukemista, illanviettoa, istumista varten. Tämä varsinainen oleskelu lattiapinta-ala, tämä on seisomakorkeudella. Valoa tulee kylkiikkunoista ja tuuletusta saadaan luonnollisesti tulossa aikaisin avattavilla luukulla, jota löytyy molemmilta sivuilta sekä sitten tuonne avotilaan oleva avattava luukku. Veneen toiletti on sijoitu tähän keskiveneeseen ja se on varustettu omalla suihkukaapilla. Kellohytystä löytyy sitten perinteinen tuplavuode
kahdelle henkilölle sekä kauppitilassa tavaroille ja vaatteille. Ennen keulakansi voidaan varustaa joko aurinkopatjoilla tai jättää se vapaaksi. Veden sivukannet ovat helppokulkuiset, hyvät kaiteet joka puolella.